Hei ja tervetuloa takaisin Shiero Hobby Horses-kanavalle. Multa useasti on tultu kysymään, että miten teen keppihevosen, ja on toivottu uudempaa versiota näin teen keppihevonen videosta, jonka on aikaisemmin tehnyt, joten mä nyt ajattelin tehdä kunnon ohjeen, että miten tehdään keppihevonen. Eli ihan ensin tarvitaan kangas, josta se hevonen tehdään, ja mulla oli tässä nyt käytössä tällainen ruskea karvakangas. Sitten tarvitaan kaava, ja tämän kyseisen kaavan, kuten kaikki muut kaavani, niin mä piirrän itse. Sitten aloitetaan hevosen piirtäminen, asetetaan ensin se kaava tuohon kankaalle. Sen voi halutessaan kiinnittää nuppineuloilla, mutta mä pystyn pitämään sitä sen verran hyvin paikoillaan, niin mä en kiinnitä koskaan mun kaavaa nuppineuloilla. Ensin mä piirrän toisen puolen kaavan ja sitten mä käännän sen kaavan toisinpäin ja piirrän toisen samanlaisen kappaleen. Ja näiden pitää siis olla eri päin verrattuna toisiinsa, että saadaan toi karva hevosen oikealle puolelle, ettei toisessa palassa jää sitten toi karva niin kuin sisäpuolelle. Sen takia pitää aina muistaa, että ne on eri päin noi sivupalat. Kun mä oon saanut molemmat sivupalat piirrettyä valmiiksi, niin mä aloitan leikkaamaan. Leikataan siis ihan noita viivoja pitkin, mitä on piirretty. Mä en jätä näihin mitään saumavaroja, paitsi sitten esimerkiksi velboahevosiin ja muihin sellaisiin kankaisiin, johon mä laitan tukikankaan, niin niihin mä jätän ihan pikkasen saumavaraa. Mutta tähän karvakankaaseen mä en jätä saumavaraa, koska mä en tarvitse sitä ommellessa. Ja tässä te näette, että mä käytän tollasia isompia saksia justiin kaula ja noiden pidempien viivojen leikkaamiseen. Ja sitten tuohon pään muotoihin vähän tollasia pienempiä, tarkempia saksia. Jos tekee kolmipalaisen keppihevosen, niin kuin mä tällä videolla teen, niin sitten siihen tarvitsee tosiaan noin 2 sivupalaa ja yhden keskikappaleen, eli siihen leikataan vaan tollanen suora pala. Mulla se leveys on yleensä 4,5 senttiä tai 5 senttiä, eli mä mittaan ensin sen 4,5 senttiä tuohon kankaan reunasta ja sitten leikkaan sen. Eli ihan tällainen suora, mahdollisimman pitkä kappale. Jos kangas ei riitä, sä pystyt liittämään myös 2 tai useamman palan yhteen, jotta sä saat lisää pituutta keskipalaan. Paljon kysytään vinkkejä kaavan tekemiseen, niin yksi hyvä vinkki on se, että katsoo ihan oikean hevosen sivuprofiilista mallia noihin päänmuotoihin sun muihin. Kaavahan ei ole pakollinen keppihevosen teossa, että sen hevosen muodon pystyy ihan suoraan piirtämään tuon kankaallekin. Sitten kun kaikki palat on leikattu, niin mä asettelen nuo sivupalat tolleen päällekkäin ja varmistan, että ne on samankokoiset. Sen jälkeen mä leikkaan suun, eli suu on vain tollanen suora viiva ja sen pituus on noin 5-6 senttiä. Kankaaseen siis vaan leikataan tollanen suora viilto ja pitää varmistaa, että noi palat on tismalleen päällekkäin, että sä saat samalla molempiin paloihin saman mittaisen suun. Seuraavaksi siirrytään sitten ompelemaan. Eli aloitetaan sillä, että asetetaan toi keskipala ja toinen sivupala vastakkain. Mä aloitan ompelemisen tuolta kepin kiinnityskohdasta, eli mä laitan karvapuolen eli oikean puolen vastakkain noista molemmista paloista. Ja ton keskipalanhan voi halutessaan kiinnittää nuppineuloilla tohon sivupalaan, mutta mä en tee sitä tässä kohtaa. Mä ompelen siis keppihevosesta kaulan ompelukoneella ja sitten noin päämuodot ja suun käsin. Elikkä mä en jätä kuitenkaan mitään saumavaroja tässä ompelukoneellakaan ommellessa, että mä pystyn menemään sen verran reunasta. Ja itse käytän ihan suoraa ommelta. Pistovälillä mä käytän jotain 2 ja 3 välistä ihan riippuen kankaasta. Mä ompelen siis ton ensimmäisen palan tuolta kepin kiinnityspisteestä yleensä noin turpaan asti. Sen jälkeen kun mä oon ommellut keskipalaa tuohon ensimmäiseen sivupalaan, niin mä otan ton toisen sivupalan ja aloitan kiinnittää sitä nuppineuloilla. Tässä pitää olla tarkkana, että sä kiinnität justiin vastakkaisiin kohtiin ton sivupalan tuohon keskipalaan. Eli pitää katsoa, että esimerkiksi toi otsa
ja sitten kaikki tällaiset kulmat tulee täysin vastakkain. Mä aloitan tuon toisen sivupalan ompelun koneella yleensä sitten vastakkaisesta suunnasta, eli mä aloitin nyt tuolta niin kuin pään päältä ja tulin sitten tonne kepin kiinnityspistettä kohdi. Ja tää on sen takia, että mulla on helpompi saada sivupalat täysin vastakkain, jos mä aloitan niin kuin tuolta toisesta suunnasta tän sivupalan ompelun. Ompelukoneella ommelessa pitää koko ajan muistaa katsoa, että noi karvat tulee niin kuin oikealle puolelle, ettei ne jää tuohon sauman väliin. Seuraavaksi mä siirryn tuohon käsinompeluvaiheeseen, eli ompelen ihan siitä kohtaa, mihin mä jäin ompelukoneella. Eli tuolta turvan päältä, ton yläturvan, sitten mä ompelen suun, sitten alaleuka ja noi pään muodot tosta. Ja sen takia mä en mene tätä koneella, koska mä saan käsin tarkemmin noi kaikki muodot ja kulmat mentyä. Eli hevoset tulee näin sitten niin paremman muotoinen kuin jos mä menisin ompelukoneella noi kaikki muodot. Ja mä jatkan tota käsin ommelua hieman tonne niin kaulan etupuolellekin noin pari senttiä, että mun on sitten helpompi lähteä siitä niin ompelukoneella jatkamaan. Paljon kysytään tuosta suun ompelusta, että miten se tehdään ja miten siitä saa suoran. Niin just tässä suoruudessa, ylipäätään suun ja koko hevosen suoruudessa on tärkeää se, että katsotaan, että nuo sivupalat kiinnittyy tismalleen samoihin kohtiin tai vastakkaisiin kohtiin tuohon keskipalaan. Ja suun ompelu tehdään siis ihan samoin kuin toi koko muukin hevonen, eli asetetaan justiin keskipala ja sivupala tolleen niin kuin oikeat puolet vastakkain ja ommellaan sitten siihen. Tokihan itse saa päättää, tekeekö hevosen täysin ompelukoneella vai täysin käsin. Mä käytän nyt tällaista menetelmää. Ja käsinompelussa pitää muistaa, jotta tekee tarpeeksi pieniä pistoja, varsinkin koska mä teen osan koneella, niin mä teen tosi pientä pistoa, jotta ei käy niin, että toi koneompelu on hirveän tiheä ja sitten käsinommeltu on sellaista löysää. Ja sitten kun ollaan saatu molemmat noi sivupalat kiinnitettyä tuohon keskipalaan, tai niinku toi käsinompeluvaihe, minkä mä teen, niin sit mä ompelen niinku ton etukaulan ja toisen kepin kiinnityskohdan koneella samalla tavalla kuin mä tein ton kaulan niinku yläosan. Mutta mä nyt en kuvannut sitä, koska se on täysin vastaavanlainen vaihe kuin toi yläosan ompelu tosiaan. Kun hevonen on ommeltu kokonaan, niin se tietenkin käännetään oikeinpäin. Kääntäessä pitää siis jokainen pieni kulma ja etenkin suu muistaa kääntää ihan kunnolla, ettei ne jää sitten niin huonosti käännetyiksi. Sen jälkeen kun mä oon kääntänyt ton hevosen, niin mä yleensä kiinnitän suun nuppineulolla niin kuin noista sivuista, että se pysyy niin kuin kiinni ja paremmin suorassa kun mä täytän. Sen voi myös vaikka ommella kiinni parilla pistolla tai laittaa hakaneulalla tai sitten jättää kokonaan laittamatta kiinni. Mä oon todennut, että tää on justiin paras tapa, jotta siitä suusta saa niin kuin suoran ja sellaisen napakasti täytetyn ja että se sitten pysyy kiinni. Niin sen takia mä laitan 2 nuppineulolla sen kiinni ennen kuin mä alan täyttämään. Täyttämisen mä aloitan tuosta ylähuulesta tai turvan yläosasta. Mä siis laitan tonne turvan yläosaan jonkin verran vanua ja sit mä täytän kans ton alaleuan tai suun alaosan tosta. Vanua ei kannata laittaa hirveän isoja tuppuja kerralla, eli mä tossa aina niin revin tai pöyhin sitä vähän, että se on sellaista niin kuohkeampaa, ettei sinne mene sellaisia kovia klönttejä ja että siitä täytöstä tulee tasainen. Ja sit kun mä tosiaan on saanut ensin ton yläturvan ja sitten suun alaosan täytettyä, niin mä alan täyttää sitä muuta päätä ja sitten tietysti siirryn kaulaan. Ja toi on hyvä, jos täyttää jotain alustaa vasten. Kova alusta voi olla hyvä, mutta mä täytin tässä ihan sängyn päällä. Tai sitten mä käytän yleensä sellaista tyyliä, että mä pidän tota hevosta mun jalkojen välissä, että siitä täytöstä tulee sellainen ei-muhkurainen ja niin kuin tasainen ja suora täyttö.
Täytettä kannattaa laittaa silleen sopivasti, ettei tunge ihan täyteen, koska sitten saumat venyy. Ja sitten taas jos on liian vähän vanua, niin siitä hevosesta jää sellainen löysä ja se voi niinku heilua kepissä ja tällaista. Sitten kun tuo hevonen on kokonaan täytetty ja karvat on suoristettu, niin mä aloitan tekemään korvia. Eli mä tykkään hyödyntää kaikki pienet jämäpalatkin tuosta kankaasta. Eli mä jätän ne aina säästöön ja sitten mä leikkaan siitä korvapaloja. Eli tuosta kankaasta korvia varten pitää leikata 4 tollaista suippua kolmiopalaa. Ja sitten näistä paloista ommellaan aina 2 yhteen. Eli asetetaan noi oikeat puolet taas vastakkain ja sitten ommellaan niin kuin noin 2 pisintä reunaa, että jätetään se alareuna sieltä auki, että saadaan käännettyä se korva. Sitten luonnollisesti, kun on saatu tämä ensimmäinen korva ommeltua kasaan, niin sitten se käännetään oikeinpäin. Ja tässä kääntämisessä mä käännän sen ensin ihan sormilla, mutta sitten, jotta ton korvan kärjen ja noi reunat saa kunnolla käännettyä, niin mä varovasti käytän vähän saksien kärkeä. Mutta sitten niitä saksia ei kannata niinku käyttää kovin väkivalloin, koska sitten ne voi tulla vaikka läpi tuolta saumasta tai kankaasta. Niin ja sitten mä vielä korvien käännön jälkeen taitan sen niinku kaksinkerroin ja ompelen ton alareunan muutamalla pistolla kiinni, että se on sitten helpompi laittaa tonne hevosen päähän. Korvan käännön jälkeen mä ompelen ton toisen korvan kanssa kasaan ja sitten käännän sen myös oikeinpäin. Mun kanavalta löytyy myös tarkempi video tästä korvien tekemisestä ja korvien kiinnittämistä hevoseen, joten kannattaa käydä se katsomassa. Mä linkkaan sen myös tonne descriptioniin. Sitten kun molemmat korvat on saatu valmiiksi, niin kiinnitetään ne nuppinauloilla hevosen päähän. Eli katsotaan ensin oikea kohta, että mihin ne tulee. Ja tässä kannattaa vaikka katsoa mallia ihan oikeasta hevosesta, että missä kohtaa ne oikean hevosen korvat on, jotta ne ei tule sitten liian eteen tai liian taakse. Yleensä mä katson tuosta niin kuin leukasyvennyksestä, että se etureuna tulee siihen kohtaan suunnilleen samaan linjaan kuin mitä toi niin kuin leukakuoppa tuolla on. Ja pitää myös katsoa, että ne korvat ei tule niin kuin liian ylös tai liian lähelle toisiaan. Sitten ommelan korvat kiinni. Eli mä ompelen ihan pienillä pistoilla. Ensin yleensä ton alareunan ja sitten ton etureunan. Ja sitten ton viimeisen sivun tuolta. Ja mä kiinnitän suunnilleen tohon keskipalan reunaan asti niin kuin etureunaa, että mä en mene sen keskipalan ylitte, koska sitten siinä voi käydä niin, että korvat on niin kuin liian lähekkäin toisia tai niistä tulee niin kuin liian käyrät tai sellaiset. Ja myös se, että kiinnittää nimenomaan tuohon sivupalaan ne korvat, ettei ne ole sitten tuolla niin kuin keskipalassa, koska sitten se näyttää vähän hölmöltä, jos se on tuolla niin kuin ylhäällä noi hevosen korvat. Mutta tietysti kukin tekee tavallaan. Tää on niin kuin mun tapa ja oon tykännyt tähän niin kuin katsoa mallia esimerkiksi ihan oikealta hevosilta. Seuraavaksi on sitten merkin tekeminen. Ja tähänkin mä tykkään käyttää kaikkia jämäpaloja, mitä mulla on jäänyt. Ensimmäisenä siis leikataan karkeasti sen merkin muoto, mikä tehdään, ja sitten myös vähän pituutta karkeasti. Sen jälkeen sitten vasta aletaan tekemään sitä merkin muotoa tarkemmin. Merkin leikkaamisen jälkeen se kiinnitetään oikealle paikalle tuohon hevosen päähän. Nuppinauloituksen jälkeen siis ommellaan merkki kiinni tuohon hevoseen. Merkkejä pystyy myös tekemään siis upotettuna, mutta tälle tulee sen verran pieni merkki, että mä ompelen sen ihan tuon päälle. Ja kuten koko muunkin hevosen tekemisessä, tässä merkin kiinnittämisessä käytetään siis mahdollisimman pientä pistoa. Niin, ja unohtui siis sanoa vielä, että merkki kannattaa tehdä samasta kankaasta, mitä hevonen on.
Mä oon tehnyt tästä myös tarkemman videon tästä merkin kiinnityksestä. Mä linkkaan sen tonne descriptioniin. Seuraava työvaihe on sitten harjan tekeminen. Mä en tässä hirveän tarkasti nyt näytä, että miten mä nykyään teen harjan, mutta multa löytyy kannalta video. Ja linkkaan sen taas tonne videon kuvaukseen. Niin sieltä voi käydä katsomassa 2 tapaa, miten voi tehdä keppiosan harjan. Tässä mä en tosin käytä enää kumpaakaan niistä, mutta mä en tätä harjantekotapaa nyt paljasta enempää. Elikkä sieltä videolta, miten tehdä keppiosan harja, tai en muista mikä se nimi oli tarkasti, mutta kuitenkin mun kanalta löytyi sellainen, niin siinä mä näytän 2 eri tapaa, miten tehdä kepiosella harja ja myös miten tehdään pystyharja. Jotta jättää niin nuo langanpätkät vähän pidemmiksi, just että siinä on sitä niin solmimisvaraa. Ja sitten, että siitä ei käy silleen, että siitä hevosen harjasta tulee liian lyhyt, koska pituutta voi aina tässä vaiheessa ottaa pois, mutta sitä ei voi lisätä. Tälle tilarille tuli muistaakseni 15 senttiä pitkä harja. Eli tässä kohtaa mä mittaan, että onko se 15 senttiä ja sitten jos siitä on tullut vaikka liian pitkä, niin sitten mä leikkaan sen niin kuin oikean pituiseksi. Ja sitten tietysti tasaan noin vähän pidemmät harjat tuolta, että siitä tulee tasainen siitä harjasta. Ja sitten sama myös otsaharjalle. Viimeisiä vaiheita kepparin tekemisessä on sitten noin sierainten ja silmien tekeminen. Mulla oli tässä valmiiksi jo leikattuna sieraimet. Eli tässä mä nyt muotoilen noita sieraimia vielä vähän paremmiksi ja sitten mä leikkaan silmät. Sierainten ja silmien materiaalina mä käytän ohutta huopaa. Ja huopa on siitä paras silmien tekemiseen, että se on helppo niin kun ommella hevosen kiinni, toisin kuin vaikka tekonahka. Ja sitten se pitää niin kun paremmin muotonsa kuin esimerkiksi fliise, kun fliise vähän pakkaa venymään silloin, kun sä ompelet niin kun sitä silmää kiinni. Sitten tehdään vielä silmiin valopilkut. Tähänhän on myös monta tapaa, että miten ne pystyy tekemään. Mä teen ensin niin, että mä laitan merkin ihan tuollaisella valkoisella kangastussilla ja sit mä laitan kynsilakkaa niin siihen päälle, että mä saan sinne hyvät valopilkut. Tähänhän pystyy käyttämään just kaikkia vaikka erilaisia maaleja. Tossa on nyt sitten niin kun periaatteessa valmiit silmät ja sieraimet. Mä en kommentoi miten mä teen ton värillisen osan, joku mä pystyn sen päättelemäänkin helposti, mutta mä en näytä sitä niin kuin tarkemmin, että miten mä teen sen. Seuraavaksi on sitten silmien ja sierainten kiinnitys nuppinauloilla. Eli taas katsotaan oikeat paikat ja asennot noille. Ja sitten pitää katsoa niin kuin molempia puolia, että ne tulee vastakkain ja samoille kohdille. Ja hyvä vinkki taas tähän esimerkiksi sierainten asentoon on katsoa ihan oikealta hevoselta. Koska harmittavan usein näkee, että noita sieraimia laitetaan niin kuin ylösalaisin verrattuna siihen, mitä ne esimerkiksi oikealla hevosella on. Mutta tähänkin taas pitää mainita, että kukin tekee tavallaan, että ei ole niin kuin väärää tapaa tehdä keppiosta. Elikkä ihan tuollaisilla pienillä pistoilla taas ommellaan noin silmät ja sieraimet sitten kiinni. Hevosellehan pystyy myös tekemään vaikka tummennuksia tai laittaa esimerkiksi pinkkiä turpaan, mutta tämä kyseinen yksilö oli tilaushevonen ja tällä ei haluttu mitään tummennuksia tai muitakaan.
Ja tummennuksen tekemisestä kysytään paljon, että millä ne voi tehdä, niin mulla on käytössä sellaisia tusseja. Esimerkiksi voi olla brow-markkereita tai brush-markkereita, niin niillä on sitten hyvä tehdä tummennuksia. Mutta mä voin vaikka joskus tehdä erikseen tummennusten teosta niin kuin videota, mutta tässä mä nyt en näytä, koska tälle hevoselle ei tullut niitä. Ja viimeinen vaihe on tietysti kepin kiinnittäminen, mutta koska tää oli tilari ja tää meni ilman keppiä, niin mä nyt en näyttänyt sitä tässä videolla, mutta mä selitän sen vielä. Eli kaivetaan vähän ensin niin kun kädellä sinne täytteiden sekaan sellaista koloa, johon saa sitten ujutettua kepin. Ja sitten laitetaan se keppi sinne. Ja tässä vaiheessa voi vaikka siihen kepin ympärille tai tuohon suuaukkoon lisätä vielä vanua, jos se tuntuu, että se jää löysäksi. Sitä keppiä ei kannata työntää ihan sinne niskaan asti, eli se voi jäädä vaikka tuohon johonkin kaulan puoleen väliin tai vähän sen yläpuolelle, mutta niin kuitenkin, että se pysyy siellä hyvin. Ja sit mä yleensä laitan pari kierrosta niin kuin lankaa tiukasti siihen. Ja sitten mä käytän PVC-teippiä, jolla mä niin kuin teippaan sen hevosen siitä niin kuin kepin kiinnityskohdasta kiinni sitten niin kuin keppiin. Jotkuthan kiinnittää ihan kokonaan langalla sen, mutta mä itse käytän tää PVC-teippiä, koska se on mun mielestä siistimpi ja sit se pysyy niin kun paremmin, se on pitempi-ikäinen kuin se, jos kiinnittää pelkästään langalla sen. Kiitos kun katsoit videon, toivottavasti tästä oli hyötyä sulle. Jätä peukkua ylös, jos oli hyödyllinen ja opit jotain uutta. Kommentteja saa aina heittää. Ja laita kanavatilaukseen, jos sua kiinnostaa kepparivideot. Ja Instagramista löytyy nimellä Shiaro Hobby Horses, kotisivut KHT Shiaro, tilaussivut löytyy shiarohobbyhorses.blogspot.com ja tuolta videon descriptionista löytyy aina nämä somelinkit sun muut, niin sieltä voi käydä sitten seuraamassa. Mutta eipä mulla nyt muuta. Kiitos tosiaan kun katsot videon ja ensi videon sitten. Moikka!